Heillä ei ole tarkoitus vahingoittaa, mutta he eivät kykene hillitsemään itseään. Tai sitten he ovat erittäin itsetuhoisia, että he pyrkii kaikin keinoin satuttamaan itseään silloin, kun heille tulee tämmöinen niin sanottu niin kuin meltdown eli romahdus. Tervetuloa Verkkouutisten asiakysymys-videohaastatteluun lapsiasiavaltuutettu Elina Pekkarinen. Kiitos paljon. Esitit toissa keväänä 2024, että Suomeen tulisi perustaa tällaisia hybridiyksiköitä erittäin väkivaltaisesti ja itsetuhoisesti käyttäytyville lapsille ja nuorille. Tuolloin tämä keskusteluavaus sai laajaa tukea asiantuntijoilta ja poliitikoilta, mutta nyt yllättäen se ei olekaan toteutumassa niin kuin ajattelit. Ennen kuin mennään tähän prosessiin, niin puhutaan hetki siitä, että minkälaisia nämä lapset ja nuoret ovat, jotka käyttäytyvät tai oirehtivat niin pahoin, että he tarvitsisivat tällaisia erityisiä yksiköitä. Voisitko kuvailla vähän näitä lapsia ja nuoria? Kansainvälisissä ympäristöissä puhutaan tämmöisistä niin kuin järjestelmän räjäyttäjä tai tuhoaja lapsista, joka on tietysti aika, voi ajatella rumastikin sanottu, mutta että se kuvaa aika hyvin sitä, että tässä on kyseessä sellainen lapsiryhmä, joilla on sekä psykiatrisen hoidon, lastensuojelun, erityispedagogiikan että sitten psykologisen ymmärryksen tarvetta. Ja miten he käyttäytyvät käytännössä? No näiden lasten tämä niin kuin huono olo purkautuu usein hyvin impulsiivisena, aggressiivisena käyttäytymisenä. Mä vältän väkivaltasanan käyttöä, koska tämä ei ole niin kuin tällaista tarkoituksellista välttämättä tämä tuhoava käyttäytyminen. Heillä ei ole tarkoitus vahingoittaa, mutta he eivät kykene hillitsemään itseään. Tai sitten he ovat erittäin itsetuhoisia, että he pyrkii kaikin keinoin satuttamaan itseään silloin, kun heille tulee tämmöinen niin sanottu niin kuin meltdown eli romahdus päälle. Ja he on silloin aggressiivisia itseään, muita lapsia, aikuisia tai sitten ympäristöä kohtaan. Rikotaan tavaroita, paiskotaan, hajotetaan ja niin edelleen. Ja näitä lapsia tällä hetkellä meillä on psykiatrisilla osastoilla. He palaa sinne toistuvasti osastohoitoon, mutta sairaalahan ei voi olla kenenkään koti. Tai sitten he kiertää lastensuojelulaitoksissa ja siellä on myös vaikeuksia heidän kanssaan pärjätä, koska siellä ei ole samanlaisia mahdollisuuksia rajoittaa ja rajata heitä kuin sitten sairaalaolosuhteissa. No minkälaisia tilanteita voi sitten pahimmillaan tulla tällaisten lasten ja nuorten kanssa, jotka oirehtivat näin pahoin? No pahimmillaan he pääsevät aiheuttamaan vahinkoa itselleen tai muille ihmisille, eläimille, ympäristölle, joskus peruuttamatonta. Tai sitten he päätyy kiertämään paikasta toiseen. Et meillä on tässä järjestelmässä valitettavasti lapsia, jotka on kiertänyt jopa toistakymmentä yksikköä siinä vaiheessa, kun he ovat murrosikäisiä. Ja jokainen voi kuvitella, että tämmöiselle lapselle, jolla on kaoottinen sisäinen maailma, niin tällainen kaoottinen ulkoinen maailma on erityisen vahingollinen. No mennään sitten näihin hybridiyksiköihin. Minkälaisia ne käytännössä olisivat ja mitä uutta ne toisivat tähän nykyjärjestelmään? No, tämä ajatus hybridiyksiköistä on lähtenyt liikkeelle itse asiassa ammattilaisilta, eli lasten psykiatreilta ja sitten myös sosiaalityöntekijöiltä, koska heillä on se ajatus, että sairaala ei voi olla kenenkään koti. Sairaalaosastoilla kyllä pärjätään näiden lasten kanssa, mutta se ei ole kodinomainen ympäristö. Siihen ei voi kiinnittyä. Siellä vaihtuu ihmiset vuoroissa hyvin tiheästi ja myös toiset lapset. Eli haussa olisi tämmöinen kodinomainen lastenkoti, johon tuotaisiin paikalle sitä psykiatrista osaamista, psykologista osaamista ja myöskin sitä erityispedagogiikkaa niin, että se koulunkäynti mahdollistuisi. Se olisi mahdollisimman pysyvä, turvallinen, kodinomainen, hyvä ympäristö, jossa näistä lapsista pidettäisiin hyvä huoli. Eli siinä yhdistyisi tämä lastensuojelu ja psykiatria. Kyllä. Ja nimenomaan psykiatria jalkautuisi sinne lasten arkeen. Puhutaan vielä hetki näistä lapsista ja nuorista. Kuinka suuresta joukosta puhutaan? Hyvin pienestä, mutta ikävä kyllä kasvavasta. Että tämän tyyppistä oireilua lapsilla syystä tai toisesta on ei vain meillä, vaan kansainvälisestikin enemmän. Ja voisin arvioida, että näitä on joka hyvinvointialueilla, mutta puhutaan niin kuin noin 10–20 lapsesta per hyvinvointialue. Eli varmasti päästäisiin pitkälle sillä, että jokaisella hyvinvointialueella olisi esimerkiksi yksi yksikkö näitä lapsia varten. Tietysti rikkaasti väkilukuisilla
hyvinvointialueilla sitten useampi. Mutta että hyvin pienen joukon tarpeista on kyse ja sehän tässä turhauttaa, että tässä ei ole mitään valtavaa pyyntiä päällä, että jollekin isolle lapsijoukolle, vaan tämä on kaikkein haavoittuvimmassa asemassa oleva lapsiryhmä. Joka ja arvioit, että kuitenkin jokaiselta hyvinvointialueelta löytyisi tarvetta tällaisille yksiköille. No mennään sitten tähän lakiesitykseen. Se on paraikaa eduskunnassa ja siinä nyt on käytännössä näin, että tällaisten hybridiyksiköiden perustaminen olisi jäämässä käytännössä hyvinvointialueiden harkinnan varaan, eli tällaista velvoittavuutta ei olisi tulossa tähän lastensuojelulakiin, eikö näin? Siellä laissa edellytetään yhteistoimintaa, eli siellä on tämmöinen yhteistoimintavelvoite hyvinvointialueille, että sektoreiden täytyy tehdä yhteistyötä näiden lasten auttamiseksi ja mahdollisesti perustaa tällaisia osastoja. STM:ssä tällä hetkellä myönnetään määrärahoja hakemuksesta alueille, että ne voivat näitä yksiköitä perustaa ja se on tietenkin todella myönteinen juttu. Mutta se huoli, mikä mulla on, että kun tämä jää tämmöisen yhteistoimintavelvoitteen varaan, niin sitä sisältöä, rakennetta, ammattilaisten kelpoisuusvaatimuksia, lasten määrää, rahoitusta ja niin edelleen ei kunnolla siellä lainsäädännössä säännellä, jolloin se, jos tulee huonommat ajat tai vaikka sosiaali- ja terveysministeriön erillisrahoitus loppuu, niin voi olla, että se toimintakin päättyy kokonaan. Ja ollaan taas siinä tilanteessa, missä nyt ollaan, että toki joillakin alueilla on aina ollut tällainen yksikkö, mutta ei suinkaan kaikilla. Että meidän Suomi pyörii vähän niin, että jos jotain asiaa ei ole lainsäädännössä velvoitettu, niin se tahtoo vähän niin kuin päättyä ennemmin tai myöhemmin. Niin, tämä on mahdollista, että tässä käy näin. Siinä lakiesityksen perusteluissa vähän lyhyesti sivuttiin tätä, että miksi ei haluta suurempaa velvoittavuutta. Siinä todettiin, että pitäisi ensin kerätä vähän käytännön kokemusta kentältä tällaisista yksiköistä. Niitähän on joillekin hyvinvointialueille jo perustettu. Mitä sanot tähän argumenttiin, että pitäisi enemmän kerätä käytännön kokemusta ennen kuin laitetaan velvoite? No, käytännön kokemus on tietysti aina tärkeää, mutta vähän ihmettelin sitä, kun käytännön kokemusta on jo kertynyt ja kuitenkin pystyttiin laatimaan hyvin tiukka ja velvoittava lainsäädäntö tämmöisistä kuntouttavista suljetuista yksiköistä, joista meillä ei ole käytännön kokemusta ja jotka perus- ja ihmisoikeusnäkökulmasta on vielä mutkikkaampia säänneltäviä kuin tämmöinen hybridiyksikkö, jossa kuitenkin on hyvin vahva hoidollinen ja psykiatria ja sosiaalityön yhteistyöhön perustuva ote. Että vähän ihmettelin sitä perustetta, en ihan täysin sitä ymmärtänyt ja sitten lausunnossani sitä kysyinkin, että mihin tämä näkemys perustuu, että tämmöistä kokemusta pitäisi kerätä ja miten sitä sitten kerätään ja kuinka kauan. En osaa sanoa. No, oletko saanut siihen vastauksia? En ole saanut vastauksia. Kiinnostuneena jään odottamaan. No, nyt tämä lakiesitys tosiaan on vielä eduskunnan käsittelyssä ja sosiaali- ja terveysvaliokunnan on tarkoitus laatia siitä mietintö. Mitä haluaisit sanoa nyt sosiaali- ja terveysvaliokunnassa istuville päättäjille? No, mä sanoin heille suullisessa kuulemisessa tässä viime viikolla, että mä todella toivon, että tätä harkitaan uudelleen. Jos ei nyt tässä vaiheessa, niin sitten lastensuojelulain kokonaisuudistuksen toisessa vaiheessa, jonka valmistelu on nyt jo sosiaali- ja terveysministeriössä aloitettu, jotta mahdollisimman nopeasti saataisiin tämmöinen velvoittava lainsäädäntö aikaiseksi ja ennen kaikkea tietysti apua ja tukea näille lapsille ja nuorille, jotka sitä kaikkein kipeimmin tarvitsevat. Hyvä, kiitos haastattelusta. Kiitos oikein paljon.